näitä särjetään. Miksi se kuritetaan? Autaan nämä liian. Näissä ei ole mitään. Nämä haitetaan. Sitten otetaan tämä pinta tästä. Ottaa näin. Pinta otetaan. Tämä on siemisteipiä. Tämä on siemen kuiva. Kuiva on. Laaja. Tässä on terva. Tässä on tämä. Sitten me pannaan tänne tynnyriin. Tänne tällä tapaa. Eikö hienoiseksi shapea pilkkua näin? Voit niin hieno. Mitä mä näin panin? Tämä on näin. Täyttyy. No, se 2 päivässä. Työ on 2 päivän työ. 2 päivän. Tämä on iso tynnyri. 3 suon. Meni 2 päivää. Hoikkaseksi. Mitä enemmän tervoa, sitä parempi. No nämä ollaan huonot ollaan. Ei ole tervoa, niin? Se ei ole vähän. Tässä laajassa. Siemessä ei ole mitään. Siemessä ei ole. Tässä on näin tervoa. No tässä on tämmöistä pitää olla. Tämmöistä pitää olla ihan läpi tervoa. No tässä on ihan läpi on tässä kappale. Tässä on näin. Nämä ollaan parhaat. Nämä ollaan parhaat. Plus ei ole näissä tässä. Tämmöistä pitää olla. Täydeksi. Ihan laittua myökin. Ihan laitoin 2 riviä. 2 riviä nämä tullaan. No tämä siitä ei koin tänne päin. No tämä vaan tulee lyhyemmin, jotta ei piipottaisi. No. Hiilet nämä paletaan. Hiilet jää. Siitä kun se tämmöiset olla hiilet tullaan. Näyttää. Kun ne palataan nuo. Velikö voit panna nämä oksat. Hienoiset. Niin tuonne heitä paneen tuolla kylkeen lykkiin sinne sitä. Kuin näitä tervoa tulee tästä? No se vaan se. Millaiset haluat tulla? No, millaiset no. Se riippuu. No 10 litraa tulee. 10 litraa? Olkaa hoit puikkuonot ne tervaset. 10 tulee. 10 tulee ihan varmasti. Otamme vanhat hiilet pois. Nämä tullaan viritykseksi. Viritykseksi? Nämä tullaan hiilet. Tässä on rautapanta. Tämä on välitön. No rautatähti, joo. Siemessä on rautaputki tämä.
Tämän pitää olla puhas pohja. Tämä pitää olla puhas, niin. Tänne sitten valuu terva. Tänne valuu terva. Loukosta läpi, niin menee putkiin. Niin? Niin. Nyt panemme sen kumoille. Pannaan ihan keseillä tätä. Ihan kesyllä. Keseillä panna läkkiä. Nyt ei mitään isoja muotoja. Tallot hysistämään. Jotta ei pääse ilma pitää, niin? Niin. Jotta ei pääse ilma pitää. Mua pitää olla savenkera vähän, niin? Ei? Hiekka voi olla. Hiekkoa ei pidä. Hiekko ei pidä. Ei. Pehmeä mua täällä. Hiekka piestää ilmaa. Tää on ihan puhas mutta. Niin. Hyvä tämä. No, polttoaineet. Vai virtykseksi pannaan. Virtykseksi pannaan. Niin, virittyä. Hiileet. Pitääkö mennä loitomaksi? No ei kannata. Ei? Ei.
Hyvällä siellä voit polttua suori. Ihan varmasti. Ruvetaan palamaan nyt siemessä. Ei ruveta siemessä palamaan mitään. Se vain sulau terva. Siemessä ei oikein mitä palamaan. Tästä putkista valuu terva nyt. On aikaista ja katsuu. Aikaista? Aikaista. Kuinka pitää? 20 minuuttia vähintään. Kuinka pitää? 20 minuuttia pitää vuottua. 20 minuuttia. Ensimmäinen terva rupeaa valumaan. Aha. Saavutuloa. Totta jälkeen nyt tuo tämä terva jo tästä. Se lämpi on. Lämpi on? Se lämpi on ja savutuloa. No. Isä, näistä pölkylöistä riittää. Ei, pitää lisätä siitä. Kahteen kolme kertaa pitää näitä pölkkyjä lisätä. Ympärissä ei polta. Ihan korkealla ei pidä panna, niin? Ei. Kuinka pitkälti se tulee kaipaletaan? Kuinka pitkä aika pitää? 4 tuntia. 4 tuntia? Melkein 2 sankua, 4 tuntia. Ei tuo 2 sankua tuloa. 2 sankua. 12-13 litraa tuloa, ei se enempää. 12-13 litraa. Niin. Putki menee ihan loukosta sieltä, mistä me puhuisimme, niin? No. Vienyt on putki. Savun kesässä ei näy, kun vavuuterva. Se kun tuuli, se voi voitsikoin. Näin etsiä. Et kuumua. Savun Se vaan kuuluu kuin hurajao. Kuuluu vain kuin hurajao. Joo. Aika hienoiset haluat olla parempi. Ympärissä panna. Äkkiä paletaan. Äkkiä paletaan. Joo. Kyllä näyttää. Se pitää kyllä katsoa. Katsoa, jotta lähtee tämä terva tästä. Se pitää katsoa aina sitä varten, jotta ei menisi vielä piellitsi. Piellitsi? Niin. Sankosta? Niin. Niin, no. Tässä pitää keppi olla. Riittääkö missä noita halkoja? Riittää. Kaipaletaan. Melkein.